Tällä päivämäärällä 6.2010, eli tarkalleen 11 vuotta sitten, Jims osti tamperelaisen Bulldog Netstore-yrityksen liiketoiminnan. Kävästään katsomassa, millaisessa tilassa tämä paikka tällä hetkellä on. Otetaan tuohon ehkä joku muu. Käydäänpä kurkkaamassa, miltä siellä näyttää nyt. Olemme nyt saapuneet tänne Tampereelle paikkaan, jossa sijaitsi entinen Bulldogin sekä entinen Jimsin myymälä. Bulldog oli tietokoneliike Tampereen keskustassa, jolla oli erittäin vivahteikas historia ja useampi omistajamuutos tämän historian aikana. Yksi näistä oli esimerkiksi Merocomp tietokoneketjun Turun toimipisteen liiketoiminnan ostaminen vuonna 2006. Eli voisi sanoa, että tietynlaista mieltymystä Turun suuntaan oli jo täältä Tampereelta. Vink, vink. Vuonna 2010 Jimsin johdon tavoitteena oli kasvattaa myymälämäärää sekä panostaa kivijalkanäkyvyyteen verkkokaupan rinnalla. Silloinen toimitusjohtaja lausui seuraavaa. Tahdomme palvella Tampereen seutukunnan asiakkaita entistä paremmin ja kasvaa alueella vastaavasti. Bulldogin asiakkaille tarjoamme Jimsin laajemman valikoiman ja kilpailukykyisemmän hinnoittelun sekä tehostetun logistiikan ja asiakaspalvelun. Jimsin asiakkailla on jatkossa mahdollisuus paikalliseen palveluun noutopalvelumyymälässä. Kaupassa ostettiin pelkkä liiketoiminta eikä itse Bulldog-yritystä. Kaupan mukana Jimsille siirtyi 4 työntekijää ja lisäksi omistajuutta vaihtoivat varasto, asiakkuudet sekä sopimukset tavaran toimittajien kanssa. Muuton yhteydessä myymälätiloja päivitettiin Jimsin näköiseksi sekä kalustoa uusittiin. Kaupalla ei juurikaan ollut vaikutusta paikallisiin asiakkaisiin. Myymälän nimi ja ulkoasu muuttui, mutta sijainti ja henkilökunta pysyi samana. Myymälän rinnalle tuli Jimsin pitkään toiminut verkkokauppa ja tämän myötä myös tuotevalikoima laajeni suuresti. Lisäksi asiakaspalvelun saatavuus parani Jimsin vastatessa sähköposteihin ja puheluihin. Vuosina 2010 ja 2011 teetettyjen tyytyväisyyskyselyiden perusteella huomattiin, että suurin osa asiakkaista halusi tehdä ostoksia verkosta, iltaisin sekä viikonloppuisin. Kivijalkamyymälöiden suosio oli laskussa ja pitkän harkinnan jälkeen päätettiin lopettaa nämä kivijalkamyymälät. Tämän päätöksen mukana alle vuoden omistuksessa ollut Tampereen myymälä suljettiin. Työntekijöille tarjottiin mahdollisuutta siirtyä yrityksessä muihin tehtäviin ja osa heistä havaittiin esimerkiksi Jimsin asiakaspalvelussa. Turun myymälä on toiminut alusta alkaen päävaraston yhteydessä, jonka takia sitä ei tässä yhteydessä suljettu. Samaan päätökseen sisältyi myös asiakaspalvelun aukioloaikojen laajentaminen iltaan ja viikonloppuun. Tällä pyrittiin olemaan asiakkaiden tavoitettavissa heidän ollessaan Jimsin sivuilla tekemässä ostoksia. Sellainen historia oli Bulldogilla ja Jimsillä sekä Jimsin myymälällä täällä Tampereella. Ensi historiikkivideossa jotain muuta, me lähdemme takaisin Turkuun. Se on moro. End of story. Goodbye. Wow! Bulldog oli tietokoneliike Turun, ei ollut. Kaupalla ei juurikaan ollut vaikutusta mihinkään. End.